Pikku Evertillä on ollut koko elämänsä ajan sairaalahoitoa vaativia infektioita. Lopulta tutkimuksessa löydettiin sydämessä eteisväliseinä aukko ja läppävika. Se oli ihan valtava helpotus. Hän on tosiaan toinen kaksosista ja mä oon koko ajan niin kuin nähnyt sen, että hän ei kasva samalla tavalla, ei tule painoa, ei tule pituutta, on niin kuin, ei jaksa yhtä hyvin. Et sai syyn sille, että miksi se lapsi on koko ajan sairas. Uudessa lastensairaalassa leikkausjonot on saatu puolitettua. Reilu vuosi sitten leikkausjonossa oli yli 110 lasta ja nyt heitä on noin 50. Evert pääsee kiireellisten jonossa leikkaukseen joulukuussa Helsingissä. Sitä aikaa ei saa niin kuin hyvissä ajoin etukäteen, että se tulee sitä aika viime tipassa. Hänestä odotettavissa aivan siis terve lapsi.